Se oli varmaan alkuiltaa, kun mä laskeudun Bahaman lentokentälle. Niin mä mietin jo siinä, että oliko tää hyvä idea. Mä en tiennyt, mihin mut noudetaan, mutta sieltä tuli henkilö, joka ajoi mut taloon, joka myöhemmin sain tietää, että se on niinku Peter Nygårdin äidin talo. Et mä en niinku tiennyt, onko siellä ketään siellä talossa, ja mua pelotti silloin jo. Aamulla sitten jotenkin, onko mä siellä nähnyt Ritan ja Leenan vai miten, mutta sitten mä niinku tajusin, että kuitenkin, että ne on siellä samassa talossa. Meille kaikki kai haettiin sieltä sitten sinne Nygårdkiihin. Sitten kun Nygård esitteli niitä bungalovityyppisiä rakennelmia siellä, niin noustiin erilaisia tasanteita, niin kuin portaita ylös. Ja siinä oli semmoinen epämiellyttävä tunne, että hän kulki mun takana ja jotenkin koski mua lantiosta tai piti kättään lantiolla. Että mulle tuli semmoinen tunne, että mun pitää tästä nyt kiirehtiä vauhdilla. Ja sitten siellä oli joku keskeneräinen isompi tämmöinen, niin kuin hän kutsui petihuone. Ja hän sanoi siitä, että tämä on sitten meidän yhteinen tuleva petihuone. Myöhemmin päivällä syötiin lounasta ja se koko ajan pöydän alla niin jalalla hinkkasi mun jalkaa. Ja se oli kiusallista ja mä ajattelin, että inhottavaa, että sen tytär istuu tässä. Sen lounaan aikana yllättäen mun matkatavarat tuodaan sinne Nygårdkiihin, siihen päärakennukseen. Ja mä sanoin siitä heti, että miksi mun tavarat tuodaan tänne, että mä haluan nukkua siellä, missä on Rita ja Leena. Ja se nyt meni ihan kuuroille korville. Lähdettiin sinne kasinolle. Siinä oli Leena ja minä ja Peter ja hän antoi rahaa meille. Niin kuin sekin oli vähän kiusallista, että no, mä en haluaisi ottaa rahaa siltä vastaan. En mä nyt ollut silleen kuitenkaan, että ihanaa päästä pelaamaan. Mutta että yritti niinku tehdä mieliksi, että pelataan nyt tässä kaikkia. Yhtäkkiä mä kadotin Leenan ja sieltä aika pian lähdettiinkin takaisin sinne Nygårdkiihin. Tullaan sitten sinne Nygårdkiihin, niin mä tajun, että ensinnäkään, että siellähän ei ole ketään muuta paikalla missään, että me ollaan kahdestaan. Ja siinä kohden mä todella tajusin, että tämä muuttuu niinku pelottavaksi. Ja sitten tuun sinne makuuhuoneeseen, niin Nygård seisoo alasti siinä keskellä vuodetta. Sängyn päällä on semmoinen tuuletin, missä on semmoiset lavat, jotka pyörii. Ja hän seisoo siinä niin kädet tälleen niin levällään ja tukka hulmuten kohti sitä niin kuin tuuletinta munasillaan. Ja mä katsoin, että ei jumalauta, anteeksi. Että tonne mä en ainakaan mene niin kuin ton miehen kanssa tuohon sänkyyn. Ja sit hän alkoi vaan selittää sitä, että tulet vaan tähän ja hän lupaa, hän ei koske suhun ja tulet tähän viereen nukkumaan. Ja mitä siinä sitten tekee siinä tilanteessa? Niin kuin vaatteet päällä mä menin siihen sänkyyn ja selkä ihan siihen sängyn reunaan, selkä siihen mieheen päin. Ja saman teinhän se rupesi niin kuin läppiin ja kähmiin mua. Ja mä hyppäsin pois siitä sängystä niin kuin saman tein ja sanoin, että joo, että ei onnistu. Että mä en todellakaan niin kuin mitään seksuaalista, niin ei onnistu. En halua nyt toistaa niin kuin sanasta sanaan, mitä hän sanoi, koska se lause muuten liitetään johonkin lehden otsikkoon ja mun naama laitetaan siihen viereen, mikä on mun mielestä loukkaavaa, koska minä en ole sanonut mitään. Mä en halua, että mun naama edes kytketään hänen tällaisiin törkeisiin niin kuin ehdotuksiin, mutta sen verran voin sanoa, että hän ehdotti jotain poikkeavaa anaalista seksuaalista toimintaa ja sanoi, että Kata, if you don't want to have sex, can I just... Ja sitten tuli tämä ehdotus. Ja siinä kohden mä olin silleen, että nyt riittää. Ja mä sanoin, että mä nukun sohvalla. Ja mä lähdin saman tein siitä, meni alakertaan ja sinne olkkarin sohvalle nukkumaan. Ja odotin sieltä vaan, mä muistan, mä makaan siinä sohvalla. Ja kelaan vaan, että se mies tulee sieltä kohta. Ja mitä mä teen, miten mä pääsen pois täältä, mihin mä menen, aidattu alue. Että se on niinku vankila se paikka. Et Nygårdkiin alue on lukitun portin eristämä. Että sieltä ei voi oikeastaan ilman jonkun apua tai lupaa poistua. Se tunne siellä, kun on yksin, eikä ole ketään ihmistä lähimaillakaan ja tietää, että on täysin toisen ihmisen vallan alla, on todella pelottava ja hirveä. Yeah.
Jos haluat nähdä lisää, niin klikkaamalla tästä pääset koko jaksoon. Muista myös tilata meidän YouTube-kanava. Se onnistuu tästä. Nähdään taas!